Mistä syntyy kuntien ja kaupunkien vetovoima? Se on iso kysymys myöskin. Tietysti se pohjalla on just se alueellinen identiteetti, että on selkeä käsitys siitä, keitä olemme myös sisäisesti ja ulkoisesti. Ja vetovoimatekijät on sitten niin kuin aika pitkä lista asioita, mihin liittyy koulutusta tai asumisen houkuttelevuutta tai asumisen laatua tai muuta elämänlaatua. Ja se on sinänsä kiinnostava juttu, koska nämä muutosvoimat, jotka muuttaa ihmisten elämää, niin ne ikään kuin näyttää siihen suuntaan, että tämmöiset paikkakunnat, jotka ehkä ei ole täällä taajamien lähellä, niin niidenkin vetovoima kasvaa, koska ihmiset arvostaa tämmöistä niin kuin lähiruokaa ja laadukasta tilavaa asumista ja hyvää koulutusta ja vanhasti kulttuuria, harrastuksia ja tämän tyyppisiä asioita. Mutta se on aika pitkä lista asioita, mistä vetovoima syntyy. Kiinnostavaa. Kun palataan tuohon alkuaiheeseen elinvoima, niin miten kuntien elinvoima, mistä tekijöistä syntyy kunnan ja kaupungin elinvoima? Joo. Elinvoima tai vetovoima, jos koskee koko esimerkiksi kaupunki tai kunta, niin elinvoima sitten enemmän mielletään yleensä niin kuin yritystoimintaa. Ja se on tavallaan sen elinvoiman niin kuin sydän paikkakunnalla tai kaupungissa. Ja siihen taas liittyy, niin kuin, että sinne on ihmisiä, jotka on kiinnostunut tulemaan sinne töihin. Siellä syntyy yrityksiä, joiden on hyvä yrittää jollain tietyllä alueella. Ja sitten miksi ihmiset muuttaa jonnekin paikkakunnalle, ne on varmaan kiinnostuneita siitä, että perheellä on siellä hyvät oltavat, lapsille löytyy koulupaikkoja, mahdollisia harrastuksia ja muita. Ja aika usein sitä elinvoimaa mietitään pelkästään siitä, että yrityksille myydään tontteja ja annetaan starttirahaa. Mutta se kokonaisuus muodostuu siitä, että tulee paljon ikään kuin hyvää työvoimaa ja hyviä yrittäjiä, jotka on kiinnostunut asumaan nimenomaan siellä paikkakunnalla ja siitä se elinvoima syntyy. Sitten se vetää kaiken muun perässään, että sinne helposti sitten, vaikka nyt nuorille syntyy työpaikkoja ja ehkä sitten vanhemmatkin ihmiset viihtyy siellä ja pärjää hyvin siellä paikan päällä. Sä oot vetänyt tämmöisiä elinvoimatyöpajoja. Mikä on sun elinvoimakonsepti? Siinä on myös niin kuin samoista asioista puhutaan taas, että tavallaan niin kuin, keskustellaan, fasilitoidaan sitä muutosta, keskustellaan niin kuin ihmisten kanssa identiteetistä, mikä tämä paikkakunnan kirkas identiteetti on, mitkä asiat on yrityksille tärkeitä ja yritysten ikään kuin työvoimalle myöskin tärkeitä, minkälaista asioista se muodostuu. Tietysti elinvoimaan liittyy myöskin sen niin kuin mahdollisuudet liiketoiminnalle siellä paikkakunnalla. Siellä voi olla vaikka vanhaa teollisuutta, mikä Suomessa on tosi yleistä, ja sitten siellä saattaa olla niin kuin hyviä toimitiloja tai hyviä fasiliteetteja tai tiloja, mutta ei välttämättä enää päde siihen niin kuin nykyliiketoimintaan, niin niiden muuttaminen tietynlaisiin niin käyttöön, että se pystytään tekemään sellaista nykyaikaista liiketoimintaa. Että Suomessa on paljon ollut paperiteollisuutta, joka on myöskin niin kuin lähtenyt monilta paikkakunnilta esimerkkinä, ja siellä on paljon niin kuin, hyvänlaatuista tilavaa tilaa, missä voisi rakentaa uudenlaista liiketoimintaa tai toimintaa ylipäätään.